Kauneus ei ole ikinä esteettistä. Se voi olla sitä, mutta se on ennen kaikkea se on ihmisen koko tunneskaalan kirjoa. Kauneus on sitä, että ihminen pystyy asettautumaan paljaaksi ja rehelliseksi kameran eteen ja jakaa tarinansa ilman minkälaista pelkoa siitä, että sitä tarinaa käytetään väärin. Ja tämä on myös kuvajournalistina se minun vastuuni, tuoda tämä tarina mahdollisimman totuudenmukaisesti ja monipuolisesti katsojan ulottuville. Mun metodi on kertoa tarinaa ihmisen läsnäolon kautta. Ja välillä sitä tulee menneeksi liiankin lähelle ja on otettava se askel kauemmas. Dokumentaatioprojekteissa se on helpompaa, koska aikaa on enemmän ja oppii myös hengittämään kuvattavien kanssa samaa elämänrytmiä, jolloin kamera ei ole läsnä, vaan se on ihan murto-osa siitä ajasta, mikä yhdessä on vietetty. Matkoilla ollessani oikeastaan puolet perustuu sille täydelle yllätykselle ja myöskin suunnitelmien muutokselle ja vaihtamiselle. Projekteja tehdään aina kuvattavien ehdoilla ja se, millä tavalla he toivoo tulevansa kuvatuksi, niin vaikuttaa myös mun metodiin kuvata heitä. Eli tilanteissa ei välttämättä noudateta minkäänlaista journalistista kaavaa, vaan päinvastoin ne on hyvin orgaanisia ja hyvinkin spontaaneja. Ja kohtaamisessa aina eniten merkitsee molemmin puoleiden kunnioitus ja myöskin kärsivällisyys. Ja se, millä tavalla kuvattavat on itse inspiroineet mua sekä itse kuvauksessa että sitten maailman ymmärtämisessä, niin se on se, mikä mua ajaa enemmän ja eniten tässä koko työssä eteenpäin, on tämä kohtaamisten monipuolisuuden kirjo ja niiden yllätyksellisyys siinä, että yleensä edessä on aina jotain, mitä ei olisi voinut kuvitella aikaisemmin. Kuvaustilannetta ei oikein koskaan voi suunnitella. Se riippuu täysin kuvattavan mielentilasta ja omasta mielentilastani. Ottaisin esimerkiksi ehkä Oasiksesta Meksikosta sen, että kuinka vuoden dokumentaation jälkeen näillä miehillä ei ollut enää minkäänlaista harsoa mun ja heidän välillä. Eli mä sain osallistua heidän elämäänsä millä tahansa tavalla. Eli se oli silloin enää minusta kiinni, että haluanko mä lähteä Reinan kanssa kadulle hänen myydessä itseään ja sieltä haluanko tulla hänen kanssa nukkumaan saman katon alle. Ja päädyimme myös suihkuun, kun hän pesi tämän prostituoidun roolinsa pois. Eli kuvajournalistin ja dokumentaristin ammatissa tärkeintä on se, että pystyy laittamaan itsensä likoon ja pystyy myöskin pyytämään ehkä myös vaikealta ja vähän epämukavilta tuntuvia asioita ja ylittämään oikeastaan myös oman mukavuusalueen. Ja myöskin laittamaan ehkä kuvattavan siihen asemaan, että hänkään ei ole varma siitä, että ollaanko enää mukavuusalueella. Mutta yleensä se yhteinen kieli ja ymmärrys löytyy siitä yhdessä tekemisestä. Ja näin tapahtui myös Reinan kanssa. Kyse ei ole kärsivistä ihmisistä, kyse ei ole uhreista, kyse on selviytyjistä. Kyse on samanlaisista ihmisistä kuin me kaikki täällä Suomessa. Ja siitä meidän kyvystä samastua heihin ja tunnistaa itsemme näistä valokuvista. Ja mä itse yllätyin ja tulen aina matkoilla lyömään itseäni kasvoihin sillä, että mulla on yllättävän paljon yhteistä tämän transseksuaalina elävän HIV-positiivisen miehen kanssa. Vaikka mun alkuoletus oli se, että meillä ei luultavasti tule olemaan paljon mitään yhteistä, mutta todistin asian toisin, eli ihmisillä on
loppujen lopuksi hyvin samanlaiset toiveet ja pelot elämän suhteen.